Nyt olisi päällä tällainen erotuomariasu, referee kit. Tuomari setti. Tuomari drekten. Tulihan se sieltä. Svenska. Niin tuli vähän niin kuin hitaasti, niin kuin tavarajuna tuolta risukosta. Mutta. Ne aina aamun sanat on joskus jäykässä tänäkin aamuna, kun eilen ei päässyt tekemään, mutta nyt sitten sitäkin paremmalla innolla. Siis numeren rektenne, the reveriikit, erotuomari asu näin. Pannaanpas nyt vielä kerran tätä.